Oikein lämpimästi tervetuloa tänne Sporttipaari Turun ja Jabbe Radio City ja Tuton järjestämiin Tuton jälkipeleihin. Taas on yksi peli tästä runkosarjan loppupuolelta taputeltuna. Tuto jatko erinomaisia otteitaan kotihallissa. Heinolan pelitat kaatu tänään lukemin 4-2 ja nyt 12 viimeisestä kotipelistä Tuto on kotonaan voittanut 11, eli todella hyvin. On viime aikoina joukkue kotihallissa on ennen kaikkea esiintynyt, joskin vieraissakin on kulkenut äärimmäisen hyvin. Mulla on tänään pari pelaajaa vieressäni, hyökkääjä Kasperi Nuto, joka liittyy joukkueeseen. Pelasi tänään ensimmäisen pelinsä, ja Kristian Tuohilampi, joka vähän samoilta suunnilta sitten palasi takaisin Tuton kokoonpanoon tähän otteluun. Ja aloitetaan vaikka Raissi Tuohilammen kanssa. Miten kokenut pakki näki tämän illan kamppailu? No joo, aika sillä tavalla pelitattu aika vaikea vastustaja, että koettaa sumputtaa ja vaikeuttaa meidän peliä. Että sillä tavalla kuitenkin ollaan aika paljon materiaalilta parempia ja lähdetään pelastamaan omaa peliä, niin vastustaja kuitenkin pyrkii pelkästään rikkomaan ja saamaan jonkun onnenkantamaisen maali. Et sinänsä vaikea peli, että täytyy olla tyytyväinen, että saatiin 3 pistettä ja mennään sitten eteenpäin. Niin, toi on hyvin tasainen toi sarjataulukko tuolta pudotuspeliviivan päältä aina sijaan 4 saakka. Siellä on ihan muutamien pisteiden sisällä monta jengiä. Se olisi ihan mahdollista, että pelit saattaisi tulla jopa vastaan ensimmäiseen pudotuspelikierroksella. Toki sitä nyt ei vielä varmaksi voi sanoa, mutta mitä miettii tätä herättä? Ei toi jotenkin varmasti ole kiva joukkue kuitenkaan pelaa vastaan, niin kuin vähän tuossa sanoitkin. Joo, mä oon seurannut ihan samaa, että voi hyvinkin olla yksi niistä potentiaalisista vastustajista. Ja varmasti sitten kun päästäisiin kunnolla perehtyä tuohon joukkueeseen ja sitten jos vastaan tulisi, niin varmasti pystyisi paremmat keinot löytää tuohon rikkoon tuommoinen sumppu, mitä siihen keskelle koko ajan rakennetaan, mutta tämmöisenä yhtenä pelinä on niinku aika hankala vastustaja. Kasperi Nuto, tosiaan nyt on ensimmäinen peli tutopaidassa taputeltu ja voittoonhan se päättyi. Miten niin jos mietit tätä peliä ihan ensin, niin minkälaiset fiilikset jäi ensimmäisestä pelistä tutopaidassa? Hyvät fiilikset jäi, että toi hieno yleisö oli ja halli on ihan viimeisen päälle, että mä tänä aamulla saavuin tänne, että toi ei ihan lähtenyt tuo peli käyntiin sillä lailla, kun ei ole kauheasti reenei pohjalla, mutta tuo joukkue tosi hieno ja oli helppo tulla koppiin ja kaikkea, että peli kulkee oikeinkin mallikkaasti. Niin, kerro vähän tuosta, nyt kun siirtotakaraja itse asiassa tänä illalla tärähtää tuosta kiinni, niin sullakin tässä aika loppuun se meni, mutta nyt homman nimi on se, että loppukausi menee täällä Tutossa, niin kerro vähän tuosta, oliko se hektinen ja nopea tilanne, kun tuli ilmoitus, että Turkuun lähdet vai miten tämä homma eteni? Joo, eilen meni reeneihin normaalisti ja coachi sanoi, että pitää ottaa muutama puhelu siinä ennen reenejä ja sitten ilmoitettiin 6 aikoihin, että lähdet tuon Turkuun päin ja se oli ihan hyvä. Kuulosti erittäin hyvältä, niin mä lähdin tulemaan. Niin, kyllähän täällä on kuitenkin tavoitteena se, että tänä vuonna mestaruus voitettaisiin, vaikka Porissakin aika tuore mestaruus on alkuun, josta siellä edellä mä oon nähnyt torin sitä juhlitaan edelleenkin, mutta niin minkälaisia mietteitä sun siitä on, että nyt loppukausi menee Mestiksessä ja minkälaisia tavoitteita noin henkilökohtaiseen tasoon? Varmaan kuitenkin on lupa odottaa sitä, että sä pystyt hyökkäyspäähän myöskin tuottaa sitten tehoja tälle joukkueelle. Joo, ei. Tuolla on semmosia jätkiä, mitä Nummeliinit ja Tuohio ja kaikki noin, niin pitää oppia ammentaa vähän äijiltä. Tää on varmastikin ihan oikea paikka mun loppukaudeksi pelata. Hieno joukkue ja kaupunkikin on ehkä vähän parempi kuin Pori. On jotenkin vaikea uskoa, kyllä Pori kuitenkin. Tiedetään, kyllä Pori on aina Pori, niin ei me mennäkään Raissi siihen sen tarkemmin, mutta mennään siihen nuoreen lupaavaan, mikä siinä sun vieressä tänään luuti. Aikamoinen esitys Petteri Nummeliinilta. Kerro vähän tuosta oikeastaan koko illasta siitä, että kun tiesit, että tänään tulee pelit. Ja ennen kaikkea se, että kun Petu debytoi, se on hänen sun pakkiparina tänään, niin minkälainen valmistautuminen, minkälainen peli hänen vierellään tänään? No kyllä se oma valmistautuminen pikkasen oli erilainen, että mä oon Valtola Kallekaan pelannut 1,5 vuotta jokaisen peli yhdessä ja sitä kautta tulee aika hyvä synergia siihen peliin, mutta tosiaan nyt vaihdettiin ja Petu tuli siihen vierelle ja ei sen kummempaa, käytiin ihan perusasiat läpi, perusnäkemykset siitä, miten toi perusvaiheet hoidetaan ja siitä sitten lähti rullaan ja kyllä sen tosi nopea niin kun siitä sitten loksahtaa kohdalle. Niin, mites nuori Nuto? Siinä on vähän kokeneempi pelimies sitten mukana kuin Petu Nummeliin, niin siinä 7-2 kokenut pelimies, niin minkälaisia mietteitä herätti ylipäätään kävellä koppiin, kun nyt Petu myöskin joukkueen mukana oli? On se hieno mennä semmoinen, kun maailmaa nähnyt ja pelannut sarjoissa, missä toivoo, että pääsee joskus pelaamaan. Sieltä pakko ottaa kaikki oppi, mitä voi saada vastaan.
Reissituhilampi on käynyt vähän lainalla siellä täällä oikeastaan tässä kauden aikana ja on päässyt myös liikatuulia haistelemaan näiden erinomaisten otteiden, tai niiden otteiden seurauksena, mitä sä oot tää kauden pelannut, niin se, että kun tänä ilta siirtoraja menee kiinni, niin varmaan turkulaiskannattajia ei tarvitse kuitenkaan olla siitä huolissaan, että sä tästä enää loppukaudeksi mihinkään lähtisit. Mikä on nyt loppukauden agenda, eikä tarvitse pelätä, että johtaa Tuhilampi enää mihinkään lähtee? No ei, en usko, että pitää pelätä, mutta se ei mun käsissä ole, mutta ei. Nää mitä mulla on kerrottu, niin ei tarvitse pelätä kyllä yhtään. No niin, mua rupesi pelottaa ihan helvetisti, mutta eiköhän me tästä silti selvitä. Tosiaan pelit jatkuu sellainen, että lauantaina tulee sitten Kajaanin Hokki tänne Turkuun vieraaksi. Minkälaisia mietteitä siitä ja miten tästä kohti tulee valvota? Joo, ei, kyllä se on aika varma 3 pistettä. Kyllä joukkue on semmoisessa lennossa ja katsoo jätkiä tuolla kopissa, niin mä luulen, että se on helppo homma. Mä oon ihan samaa mieltä, oikeastaan enemmän jännittää tällä hetkellä se, että tuleeko se alle vai yli 5 maalin tämä lauantain tuleva voitto, mutta erittäin hyvältä kotihallissa homma näyttänyt. Hienoa, että saatiin jätkät tänne tänään pyörähtämään ja tästä sitten tosiaan jatketaan siten, että lauantaina Kajaanin Hokin kaatoi ja me jos ei lauantaiksi mitään se kovempi suunnitelmi on, ei muuta kuin hallille. Tänään oli jo 2200 ja lauantaina voi olla sitten vieläkin kovempi yleisömäärä, erittäin hienot karnevaalit siellä, mutta oikein paljon kiitoksia Kasperi Nuto, Kristian Tuohilampi, kiitoksia kaikille teille, ketkä tulitte paikan päälle ja me lyödään tästä jätkien kanssa tämä homma paketti ja ruvetaan katsomaan tuosta, kun Real Madrid lähtee marssimaan kohti Champions League voittoa, joten tässä kohtaa on kaikille oikein mukavaa illan jatkoa.